Vesikohu Tour, Hämeenlinna. Let's go! Tänään se vihdoin alkaa, eli Vesikauhu Tour 2024. Ei ollut pelkkää puhetta, joten let's go! Siellä on meidän hovikyyti oottamassa. Kohta näette, ketä muita täältä löytyy. Vesikauhu Crew 2024. Aika väsyneen näköistä jengiä on. Hyvää huomenta, ihmiset! Pirtsakkaa jengiä paikalla, hei! Se on showpäivä tänään. Tänään on annettu kaikkemme jo nyt. Nyt jo. Nukuitteko hyvin? Mä nukuin ainakin aika. Mäkin nukuin aika hyvin. Mut silti teki tiukkaa nousta. Olisiko sitä Celsiusta vielä? Juu, löytyy. Multahan tilattiin vähän Celsiusta matka juomaksi, niin mitä sais olla? Ei se ole mikään maksettu yhteistyö, vaikka Celsius onkin pitkäaikainen yhteistyö kumppani. Tää toimii nykyään ihan bensarahana tämmönen Celsius. Niin no, tätä Mersun vaan takia. Hyvä nyt sä hakee Mersun yhteistyö. Mullahan ei autoa tällä hetkellä ole. Ihan vaan niinku vink vink. Vesikahut on auto. Just näin. Show on hiottu timanttiseen kuntoon. Se on ihan viimeisen päällä suunniteltu. Spektaakkeli se on aina ja tulee olemaan. Jep. Ensimmäinen kiertue monista kiertueista. Se ei tosiaan ei jää Suomen sisällä. Ei missään nimessä. Sä ajat tää spoilereita, mutta ei se mitään. Mä menen ihan väärään suuntaan. Se kuuluu osaksi tää plääniä. Jää lyhyeksi kyllä toi kaari. Jää, tiedätkö ei sieltä ees tuu kunnolla. No niin, nyt meikäläinen on valmis Hämeenlinnään. Kato Gabi! Miks sulla on mäkkäribussi? Heti aamusta. Vesikauhu Security. Ei muuta kuin kyytiin vaan. Tervetuloa. Tiedätkö mihin sä oot lähdössä tänään? Vesikauhu Security Official. Tuo Porosta tuttu varmaan monille. No niin, nyt on meidän koko crew paikalta. Paitsi Nino. Nino muutti ikävästi Helsinkiin. Kyllä mä veikkaan, että sitä takaisin tulee. Kommentoi tähän videon alle, vaikka jos sä olet Ninon takaisin Tampereelle tai jotain, niin saadaan se backiin. Lähdetään Hämeenlinnaa kohti tänään. Vesikauhu Tour Hämeenlinna. Tää hommahan lähti aika vahingossa silleen. Meidät pyydettiin forsaa, tai mut pyydettiin yksi vetää joku juttu. Mä olin, että oh shit, että mitä mä voin mennä yksin tekemään. Pyysi aika Ninoa mukaan. Eero ja Saku jollain pikku palkalla mukaan, ei kerrottu paljon siitä, saatiin oikeasti rahaa. Jätkäthän lähti mukaan. Mä en tiedä, tuliko sitä kautta Poriin keikkaa, siitä että varmaan nähnyt videonkin. Siellä meni oikeasti tosi hyvin se meininki, vedettiin ihan lonkalta tälle meidän kesken, mutta meni tosi hyvin. Siitä saatiin tää idea, että mehän lähdetään tekemään kiertuetta. Ja vaikka me ollaan aika flegmaattisia äijii kaikki, niin loppujen lopuksi tässä ollaan matkalla Hämeenlinnaan ja tää kiertue alkaa. Meillä on nyt 5 kohdet tulossa. Kannattaa katsoa video loppuun, kerrotaan vaikka videon lopussa sitten ne loput kohteet. Luvas on uimahyppy show. Meillä on vähän eri vahvuuksia, toiset vetää saksalaisia. Ja toiset vetää fullin backoutteja, mutta sitten on lupas hyppykouluun kaikille halukkaille, päästä kanssa osallistuu. Ja sitten totta kai meet and greet vielä, niin tällaista meininkiä luvassa. Tää kannattaa tilata tää kanava kanssa tässä kohtaa. Tänä vuonna on tulossa isoja videoita, uskaa tai älkää. Ja kommentoi vaikka vielä, että mihin kaupunkiin haluaisit tulla. Kesän kiertue on jo sovittu, mutta syksy on avoinna, niin pistä kommenttia tulemaan. Ja Aro, hei, onks näissä akkuun näissä vehkeissä? Milloin Saku droppaa jotain biisiä? Katsotaan kahden kuukauden sisään tulee hullu. Kahden kuukauden sisään, pysykää kuulolla. Ja aletaan olemaan perillä, käydään vielä nopea kaupassa ostaan teippiä, koska voi olla, että sille on jotain tarvetta. Meinaa Nino ei vieläkään näy. Muistakaa, tuo Vesikauhu season. No niin, täällä on teippi, kriittinen, tussi ja vähän paperia, niin saadaan muistilaput. Ei unohdu, mitä piti tehdä. Täällä ollaan, Hämeenlinnan uimahalli. Kaikki on valmista ja kattokaa, kun sieltä tulee. Sehän on Ninkeli! Niin ollaan keksitty jotain pientä jäynää, kun tulee stadista. Rangaistukseksi. Ei oo ilmasta muuttaa Helsinkiin, se ei oo ihan ok meille. Ei, no niin. Hieno toi uimahalli. Backstage! Oi, oi. Siellä on smoothie. Maito on siellä kaapissa. Miten te haluatte hei käydä nyt paikat läpi? Se profiililta on sellainen, että 4 metriä ja puolesta välistä se lähtee madaltumaan. Joo. Niin haluatteko te, että ne avataan? Joo. Joo. Sillä ehdolla mä avaan, että te hyppää altaasta pihalle. Ei. Mikä tää on tätä? Mäkkäri. Raideri. Niin täältä löytyy sämpylää, juustokinkku mun lemppari ja vähän juovaa limppari, mut tää on kova, ennen kaikkea smoothie. Niin, lähdetään täällä liikenteeseen. Tän kun vetää, niin saa sitä energiaboostia. Nyt lähdetään katsomaan meidän niin sanottu setlisti läpi vielä, että on kaikille selkeä. Ja se on mitä tehdään, niin annetaan kaikkemme oikeesti. Nyt kun vedetään ihan sairaan hyvin, niin sit syksyllä vedetään semmoista rundia sitten, että huhhuh. Sitten Saku, Eero ja Saku. Mä kirjoitan vaan ES. Eero jää nyt pelastaa Ninoa.
mä ihmettelin, miksi Saro lähettää mulle jotkut sortit. Siis kyllä mä lähetäänkin heti, kun nää tulee, mutta kun näitä on vasta niinku yks KPL koko maailmas. Mut ihmiset, ottakaa siitä. Jos te haluatte nää myyntiin, niin pistä vaan kommenttiin tulee ja tälleen näin, paina tykkäystä. Mut on muuten leijät, sopii aika hyvin tähän mun niinku... Koko fittiin. Fittiin ja kiitos Nino muuten. Äijähän nää mulle. Ei mitä. Nino hoidan. Vedän ehdottomasti näillä. Niin kuin mä sanoin, on kaikkea kivaa tulossa, niin pysykää kuulolla. Vesikaukyys. Joo, asiat kolmanteen. Meneekö? Kiitos. Mä katsoin äsken pöydässä, että kyllä tosta niinku läpi näkee jo pitkälle tonne. Eikä nää. No, haluatko mä kuvaa sitä? Ei tarvi. Kappi, mitä sä selität? Mitä hemmettiin? Täällä roudaillaan äijen kamai. Moi! Ootteko tulossa kattoo? Loistavaa. Mitä te ootatte niitä? Käätemppui kaikkee. Temppui, hyvä. Mä sanoin, että on hyviä temppuja luvassa. Ihana paita! Laskee koko set listi, mikä painettiin tossa, eli tää on ihan virallista touhua. Siinä on alkuhuudet. Tai eihän tää käsikirjoitettua, ja sitä luulette. Ai mutta niin, niin ei pitäis päästä unohtuu kesken keikaa, että mitä siellä tapahtuu. Jännittää vähän enemmän kuin vaikka joku Dötskisot tai muut, koska tässä on silleen niinku järjestää roolissa vähän niinku, että tässä on vähän langat omissakin käsissä ja pitää miettiä vähän niinku sitä kokonaiskuvaa, eikä vaan niitä hyppyjä, mutta myös siihen päälle ne hypyt ja niihin pitää kanssa keskittyä. Niin. Talvella ei tietenkään ole tullut niin paljon hypittyä, mutta nyt me ollaan pari kertaa käyty treenaa. 3 kertaa muutaman päivän sisään käyty Kaleva uimahallissa. Niin. Mun kyllä varmaan pitänyt. Niin, Nino ei vaan näkyy. Tässä ei kyllä käyty. Mä olin ihan panikassa. Ne rupeivat ottaa katsojia näin. Täällä on laittu konfipalssia päälle. Näytä sun shortsit. Uudet shortsit. Hienot. Tulee myyntiin. Nino vähän yrittää näkää jotain pientä. Tää tällaista teidän peliä. Ja teidän peliä. Pian tätä paikat kestä. Papat täällä lämmittelee. Kyllä se näillä vuosilla, kato ei voi mennä suoraan mitään suoraan. Nivuset ja selät huutaa hoosiannaa muuten. Saku ei paljon kyllä. Mä vaan kattelen. Viimeinen kertausharjoitus. Asento! Hyvä. Lepo. Alkuhuudatukset, mikä meininki Hämeenlinnan JNE. Eero Saku, Tsukahara. Vamos. Vamos. Let's go. Vesikauhutor Hämeenlinna. Let's go. Se on pakko tehdä. Mä en tiedä ostaa jengiä vai ei. Toivotaan, että on. Kohti selvii. Mitä me olemme? Vesikauhu! Me ollaan treenattu ammattilaisiin, joten älkää koistuko näitä asioita perässä, ja me tehdään tämän show aikana. Pidä poika pöylmään. Seuraava meillä on suosta itse, Nio Lähteen. Pidä poika pöylmään. Hei. Sua ei oo vielä kädessä kelloa. Mä tiedän, sä tiedän. Joku päivä vielä. Mitä mieltä yleensä olisi, jos Nino pitäisi tossa laittaa tähän vitoselta? 1, 2, 3! Me ei olla tultu lepäämään tänne. Ha? Me ollaan tultu lyttymään, nyt sä menet mulle sen veteen. Mitä? Trampoliini. Pistetään maahan tää laumarakke. Juoksemaan niin et ne haukkoo happe. Huudaa ei kuka tuu auttamaan. Otetaan kerran vielä ennen meidän loppulyppyyn. Aplodit teille ja meille! Come on! Kiitos! Vesikko! Neljä! Olis hyvä, olis hyvä. Olis kiva. Olis.
Hyvä. Meillä on paras meininki. Kiitos Hämeenlinna, nyt vähän levättää. Kiitos. Kiitos Hämeenlinna. Oliks hyvä? Oli. Seuraa sua TikTokissa. Ai mua? Joo joo. Oh yeah. Mikä oli paras tässä osuudessa? Babyset. Aa, se oli kyllä siisti. Oli, oli. Jäättekö te hyppykouluun? Joo. Loistavaa. Se show oli siinä, show-osuus. Seuraavaksi mennään pitää temppukouluun, kun äänikin on lähtenyt. Joo, joo, Vesikauhan Tour 2024 startattu Hämeenlinnassa. Oli hyvä meni, kaikki huusi ja kaikki meni aika hyvin. Me ollaan nyt rehellisiä, niin aika freestylella vedetään näitä settejä, niin aika hyvin meni ja jäi hyvä fiilis. Pakko sanoa, että tämä video ei välttämättä ole mikään paras, koska me panostetaan niin kuin tähän live-kokemukseen. Me panostetaan, että jengi viihtyy yleisössä, niin tässä videossa ei ehkä ihan saa niin kuin näy kaikki niin hyvin. Mutta sen takia tulkaa paikalle jatkossa Vesikauhan Tourille. Meillä on seuraava touri Tampereella, sitten meillä on Nokialla, Riihimäellä. Meillä on Keravalla. Kiitos Hämeenlinna. Kiitos Hämeenlinnan kaupunki, liikuntahalli, että otitte meidät vastaan tänne. Koska on tää aika hassaampi juttu, kyllä mä ymmärrän, että tää voi kuulostaa oudolta tää meininki. Jengi vetää täällä heti Russia saunaa ja mahaplätsiä ihan suoraan. Oi! Tuo on ylhäällä aika hullu meininki. Kaikki meteli vitosesta kartsaa, 360 Gainer kartsaa, 720 kartsaakin. Hullu miten nykyään se on ihan perus, että jengi vetää vitosesta tommosia. Tässä pitää oikeesti alkaa treenaa. Lämmittää kyllä meikäläisen sydäntä. Erkka Saku. Vähän ajatuksia tämän tapahtumassa, miten meni, miten sujuu. No aloitan vaikka siitä, että oli tosi hyvin jengiä, jotenka se oli meille tosi positiivinen. Ja eikä se ollut niin yllätys, mutta totta kai se aina jännittää, kun tullaan uuteen kaupunkiin tekemään tämmöstä showta, niin ei tiedä miten se on jengi vasten. Mites niin on? Aitaa hiukset eikö? Se meni hyvin. Se meni hyvin. Kiitos Hämeenlinna, kiitos Vesikauhoja, kiitos Saku ja Eero ja Ara ja Kapi ja Nella ja Tarmo ja Ocean G. Ja oli mahtavaa tulla käymään. Kyllä. Kyllä. Kuuluu laji. Kuuluu laji, niin sanotusti. Meet and greet. Mä en tiedä, onks mulla Eerolla hirveesti annettavaa. Mennään komistelemaan sinne. Ah, se Eero ja Sakettikin maistaa vähän tätä mun ja Niro. Eero, mä tätä Porissa. Jee! Jää! No muista, mä normaalisti. Tähän on tekana tää Eero. Hyvä Eero. Se oli hei, Hämeenlinnan touri oli siinä, päivä on pulkassa. Oh, suunta vaan. Ylöspäin. 4 touria vielä tulossa, ainakin varmasti. Jos emme kusta niitä ihan täysin, niin tulee lisää. Ja syksyllä tulee lisää. Eli 50-50 tuleeko enemmän kuin 4 vai ei? Kiitos Saketti. Kiitos Saketti. Niinkelikin comeback tähän niin kuin lajin pariin. Jep. Me ollaan kato vähän laiskoja. Jep. Mutta ei nyt liikaa puhuta siitä. Kyllä me saatiin aikaa he jotain. Me tehtiin tää. No mutta oli teillä vähän tuolla niinku puskia. Oli, mutta silleen kuitenkin me saatiin jotain aikaa joskus, niin siitä voi olla ylpeä. Niin kuin meidän kohdalla. Aina. Mennään syömään. Joo. Syömään. Nyt ihmiset lipoo. Saketti on tietenkin syönyt jo kaiken. Tätä intialaista. Oi. Hyvin vedetty kuitenkin siihen näin, että ei ole paljon näkynyt Kalevassa tai missä. Niin, Kalevaan tulee muuten sellaiset temput sitten, että näette. Oi. Ei voi leikata. Ihmiset rakkaat, tää video oli tässä. Kiitos kaikki, tää oli Hämeenlinnassa. Oli ihan sairaan hyvä meininki. Nähdään Vesikauhu Tourilla. Tilaa kanavaa! Arahan on tavallaan niinku Deadshaken Albert Einstein. Se on tullut tähän skeneen niin paljon, että ihmiset ei ymmärrä. Tavallaan sit kun tää Ara on kuollut, niin mä luulen, että silloin vasta se hype vasta niinku lähtee. Se on just näin. Se on tälle. Mulla alkaa ääni pikkuhiljaa menee. Mä en oikein kuule itteenikään enää.